No niin, morjesta. Täältä Formulan parista konsolifinin kausi päättyy Ranskaan. Kakkoskausi kyseessä ja No Assist-sarja. Ja päätösosa kilpailu. Mestaruus siis tänään katkolla. Kahden kuskin kauppa tällä hetkellä. Käydään tuo pistetaulukko tuossa ihan just kohta tarkemmin läpi. Vielä tässä odotellaan, että siellä mahti pari kuskia vielä olisi ehkä tuloillaan. 15 oli ilmeisesti ilmoittautunut ennakkoon ja nyt siellä 13 on paikalla. Katsotaan, saadaanko sitten vielä lisää väkiä. Morjesta Janetskille, Ranska. Ranska kyseessä, huippurata. Itse olen ruvennut tykkäämään aina aluksi, en tykännyt, mutta nyt on ihan jees rata. Janetski on tänään mestaruustaistossa piste kärjessä. Mitenkäs Janetskilla Ranska tänään taittuu? Onko omia suosikkiratoja vai miten luulat, että menneepi? Sulla on pieni pistejohto. Sieltä on ura-aika voitto jo tullut, niin tulisikohan sieltä mestaruuskin sitten samalla vauhdilla. Se taisi olla, että ainakin Nuutti oli mahdollisesti myöhässä. Mut sit joku muu vielä on poissa. Siellä näitä ehkä ottaa ohjaan kätteni niin menee. Uppakorva on paikalla, veke taitaa puuttua, kyllä. Joo, sinne olikin jo kommenttia tullut, niin ei ole Janetskin suosikkeja. No. Eiköhän se silti sujuu ihan hyvin. Jumppi kommentoi, että mukava rata ajaa vielä, kun saa ajaa lujaa tuolla. Näinhän se on. Sama itellä, että tykkään kyllä rataprofiilista, mutta ei ehkä ihan se vauhikka itelläkään ole. Ei ole kyllä ihan hirveän usein, ei ole tätä Ranskaa tullut oikein missään sarjassa ajeltuakaan. Sillä aina vähän väistely itteä tää rata. Pari kisaa on tainnut ajella. Sippala lähtee kylmiltä, no ei se mitään. Ei kai sitä tarvikaan harjoitella. En tiedä miten paljon kuskit nykyään treenaa näihin kisoihin, mutta jotenkin luulisin, että ei enää ehkä ihan niin paljon kuin aikaisemmin. Ja siellä on viime pelin lopulla ollut joka liigassa. No. Ihmekkäänkö sitä ei nyt ole sitten oikein missään kalenterissa. Joo, sama kuin Hollannin kanssa. Että näinhän se on, että aina siellä tietysti väkisinkin toistuu jotkut radat useampaan kertaan. Että useampi eri sarja, niin näinhän siinä käy. Nuutti on tulossa vielä. Joo, ei ollut Espanja, ei ollut, ei. Tää oli se täällä konsolifinin puolella, mutta meillä loppui just kakkostivaari, kun olisi päässyt ajamaan. Jaha, täällä on veri vettiä ilmeisesti aikaa, joo, tämähän meni jännäksi.
Täällä muuten Ranskassa ennenkin konsolifilin puolella ajettu sateessa, ainakin kisa. Muistan erittäin hyvin sen. Silloin oli Artulla liukasta. Ja vähän kaikilla muillakin. Se oli kyllä aika kaos kisa. Muistan hyvin elävästi sen. Harvat kisat jää silleen mieleen, mutta se jäi kyllä. Niin, siellä on varmaan Ranska ja Espanja sitten. Toivon mukaan. Hyviä ratoja. Sieltä varmasti sitten jääpi pois Kanadat ja muut, mitä on nyt joka paikassa höylätty. Toivon mukaan itse pääsis vielä ja ehtis ajella noita tuleviakin kausi. Interkeli. Kakkakanassa kyllä. Se on just semmonen. Kunnon hanuurirata. Bahrain samaan kakkaloota ja Vietnami. Jaa, mun mielestä Bahraini on ihan kiva. Vietnami nyt on semmonen mitä en ajaa, jos ei oo pakko. Bahrainista on. Itse kyllä tykään, se on semmonen ihan. Siinä ei, kaikki mutkat ei oo kivoja, mutta siellä on aina hyviä kisoja, niin sen takia mä tykkään. Siellä on tosi tasaista. Sen puoleen. Vauhtia siellä ei varmaan oo itellä kyllä yhtään, mutta se on ihan kisan kannalta ihan mielenkiintoista on. Voi olla, että se tykkääminen tulee ehkä ennemmin siitä, että kun on selostanut kisoja, niin sitä, siellä on ollut niin hyviä ne ohitustaistot, nämä kolme rinnan pääsuoralla kierroksesta toiseen. Niin. Ehkä se siitä tulee sitten. Mutta sateinen aika jo. Kisasta en tiedä mitä on luvannut. Ainakaan kukaan vielä huuelu mittaa, mutta se päästä nähdä. Osa se sadekisa tietysti ihan tervetullut. No ei oo tuollakaan mitään huutoja. Sieltä nuutti paikalle. Vieläköhän nuutti pääsee aikaa jo ajamaan. Jos ei aika jo, niin ainakin kisaan sitten. Tässä siitä tuto lähtee noppeella samalla, kun siellä on vikalla sektorilla jarrutellaan tota hyvää ajopaikkaa. Vähän kierrosta läpi. Tää ekat mutkat on kivoja täällä, mä tykkään näistä. Joo, tää on aika haastava kyllä. Ja paljon semmosia nopeitakin käännöksiä sitten. Pitkä suora, tässä tää radan paras ohituspaikka. Ja sitten tähän toinen teoriassa ohituspaikka tääkin. Tässä aina aika monenlaista hektistä vääntöä nähdään sitten. Tullaan rintarinnan tähän nopeeseen oikeeseen. Siinä nähdään, että liukasta on. Tuo kuivalla menee kaasupohjassa, mutta sateella ei ihan. Tää loppupätkä on tätä vähän teknisempää. Tää on aika vaikeakin jopa tää, minun mielestä tää viimeinen sektori. Tekee sitten nää vikat mutkat on itellä ainakin hankala saada osumaan. Sieltä tuto viimeistä mutkasta ja ensimmäisenä aikatauluun. Katsotaan minne se sitten painuu. 43 ja 665, tuolla näkyy 666, mutta siitä vietiin se ilo kutosista, niin otetaan sitä 665 sitten. Varmaan joku peli oma sensuuri tuo tuhannessa. Sitten Leejuhlee. Tämä, joka on yllättävän vaikea lausua tämän nimi, ei oikein tiedä. Mitä se pitäisi sanoa, niin se on nyt Jehulee ja vaikka mitä aina välissä. Kakkoseksi Jesse kolmantena.
Tukintolma otti nyt kärkipaikan. Nuuttikin on päässyt ajelemaan. Sitten Velmu. Kolmanneksi vielä melko vaisu kierros. Jee jee, mä muistelen, että Suomi-sarjassa oli vielä joku oma nimite. Me Kossun kanssa nimettiin Jehuleeksi. Liikala on aika hyvin petrannut tuota vauhtiaan. Oli jonkun aikaa poissa meiltä kisoista ja nyt on takaisin tullut ja ihan hyvä vauhti ollut. Siellä on sitten hylättyä kierrosta Zikrihillä ja Name Changerilla ainakin. Sitten siellä taisi toinen McLaren. Pyörähtikö vai antaako vain tieto? Tässä on oppeessa oikeassa. Janetski toiseksi. Katsotaan se pistetaulukko, mulla ei mitään hienoa grafiikkaa ole tähän tarjota. Se olisi kyllä hyvä, kun laitteet sallis sen, että saisi niin kuin Suomi-sarjassa, niin se tyylikkäät introt ja muut, mutta nyt mennään tukkimiehen kirjanpidolla. Ruutupaperi esiin ja pisteet täältä, eli Janetski piste kärjessä, 67 pistettä. Kakkosena Name Changer, 62 pistettä, eli 5 pisteen ero. Heillä käytännössä siis voitto ratkaisee aika pitkälti esimerkiksi sitten sen mestaruusvyön. Sipo on kolmantena pisteessä 9 pistettä kärjestä, mutta Simo on tänään poissa, eli ei tule mestaruudesta taistelemaan. Ja sitten on Tukiin tolvana 43 pistettä ja Velmu 42 pistettä vielä. No Velmu ei... Ei, kyllä itse asiassa Velmuki teoriassa on mestaruusjunassa, jos kaikki muut epäonnistuu ja ottaa voiton, niin sitten on kakkossijoja yhtä monta kuin Janetskilla. Sitten on voittoja yhtä monta, nelossijojakin on yhtä monta. Se menee sitten aika lailla tasaan sit siinä vaiheessa pisteet. Jos Velmu voittaa ja Janetski ja Name Changeri ja Tukiin tolvana feilaa eeltä, niin pidetään tämmönen jokerikortti mielessä, vaikka tuskin näin nyt käy, mutta ei voi tietää. Tässä on pieni lyhyen matikan virhelaskumarginaali myöskin tässä mun suorituksessa, että pikkasen semmoista foliohattua päähän, kun tätä mietitte, että menikö oikein. Mutta Janetski on nyt noussut kärkeä, ajanut siellä kierroksia. Siellä on vähän ollut toinen Alfa Tauri, taas vetää vähän leveitä linjaa siellä. Name Changer edelleen ilman aikaa. Aha, sieltä tutoa tulee tyylillä. Vajaa 9 minuuttia vielä. Neljätoista kuskia vähin käy. Sitten Name Changeri saa kierros ajan valaamiksi kolmanneksi 60 kärjestä. Ja siellä aletaan jo ensimmäisiä varikkostoppejakin tekemään osaan. Kannat. Ilmeisesti saa, että nyt koko sessio on luvassa, niin Interellä tämä varmaan tullaan ratkaisemaan. Taas siellä on muuten Huebio samassa mutkassa ulkoilemassa.
Jos kisa on kuivassa, niin taktiikasta ei ole itellä kyllä harmainta käryä. Veikkaatta yhtä stoppi, niin kuin aika monella radalla. Mut siinähän se nähdään sitten. Velmu vielä melko vaisulla siellä seitsemäntenä. Mutta uudet renkaat alle ja aut läpillä. Rojua siellä radalla. Sieltä nopealla ohi. Siinä oli just tää Lee juhlee. Tai jee jee tai mikä lie. Katsotaan tuleeko parannusta. Lee on nyt siellä kymmenentenä. Taittaa siinä pieni parannus tulla kyllä. Yhden sijaan siitä nouseepi. Perässä Sippala ei toi parantaa. Janetski kommentoi, että kisan alussa pitäisi kans sataa. No niin, sehän pistää mielenkiintoiseksi, jos aloitetaan märällä ja sitten mahdollisesti kuivuupi. Mikäs sen kivempaa. Taktista elementti. Otan tästä Velmulta vähän highlight-materiaalia tähän aikajokierros talteen. Parannusta ainakin ykkössektorin kymmenyksen verran. Ranskan GP oli muuten ensimmäinen, minkä mä ajoin ilman traction controllia aikanaan. Sen mä muistan tästä. Ensimmäinen liigakisa siis, minkä ajoin ilman. Spinnasin tossa pitkälle suoralle lähtiessä, sen mä muistan. Siellä omat linjat ajan aika hyvin annettaan tietä tossa ja siinä meinas vähän liveitä paremmille laitumille, mutta hyvin pysyy hanskassa. En nyt katsonut tuota kakkossektorin väliaikaa, mutta katsotaan tää viimeinen sektori vielä, että tuleeko sieltä minkälaista parannusta mahdollisesti Velmulle. 4,5 minsaa vielä kellossa. Vielä ehtii kyllä höylätä. Pikkasen leveitä linjaa, mutta se ei sateella niin dramaattista ole. Sitten sieltä viiva yli ja parantaa, mutta sijoitus ei nouse. Edelleen kahdeksantena. Sitten Tsikri täältä kuviin. Myös nopeilla ja tuo väliaika näyttäisi, että ehkä olisi paranemassa. Se menee aika hyvin. Monella muulla on näkynyt vähän lipsumista, niin Tsikri painaa tasaisesti kuin hirvi. Paitsi siellä vähän irtoaa auto, mutta pysyy hallinnassa. Tsikri viidentenä reilu sekunti kärkeen. Janetski edelleen kiinni paalussa, tukiin tulvana toisena ja Name Changer kolmantena. Sieltä Tsikri viiva yli ja katsotaan minne asti. Riittää, ei tuu parannusta kuitenkaan, pari kymppää jää tosta omasta. Sitten Name Changer, toinen mestaruuskandidaatti tänään. Purppura näyttää tuo kartta, mutta sitä nyt ei tiedä kyllä yhtä, että pitääkö paikkansa siellä kanssa tilannetta tuohon nopeeseen oikeeseen. Tukin tulvana taittaa parantaa, mutta edelleen toisena, mutta lähestyy Janetski. 3 minsaa jäljellä.
sieltä name changeri viivan yli ja kärkeen 1.41.01 6/100. Janeski ajaa alle. Herkullinen tilanne mestaruustaiston kannalta. Sitten lähtee Janeski outlapille, samoin Sippala outlapille ja täällä on tukintolvana on noppeella, katsottais vähän. Siinä on pieni ero, reilu kymmenys kärkeen. Ei taida olla nyt noppeella, että virittelee tässä lähtöä uudelle. Siinä periaatteessa no ei taida ehti kahta kierrosta, ei kyllä se jää vähän vajaaksi. Yhden kierroksen ehti ja nyt sieltä tulee aika... No ei kyllä siinä väliä nuutti ei ollut ihan etten tullut, mutta... Jonkun verran tietysti nuo aina häirittää, mutta ei nyt mikään paha. Paha blokkaisu ollut siinä. Katsottais vähän väliaikoja tästä. Aikalailla samaa vauhtia oman nopeimman kanssa. Lee tykittää sieltä neljänneksi. Pudottaa Sippalan siitä viidenneksi. Minuutti jäljellä. Kymmenys on paranemassa tukintolvanalla, siinä ollaan hyvillä asemilla. Hätytellään jopa kärkiaikaa, jos viimeinen sektori osuu. Katsotaan kierros loppuun ja hypättää sitten tonne. Siellä on Janetski aloittamassa nopeeta, tai aloitti just. Ja siellä on Velmu ja Name Changer on kanssa ekalla sektorilla menossa. Voiko saisi semmoisen multityökalu, että pystyis muutaman ajan pingaamaan tuohon alareunaan, että näkis vähän sektoriaikoja tai jotain. Katsotaan, toki tolvana parantaa, nousee just siihen Janetski eteen. Tsikri punnertaa toiseksi. Janetski ei tuo väliä mukaan ole parantamassa, mutta pieni varaus tuolle vielä. No toisaalta se tuli just tossa. Tossa koheen, Tsikri keskeyttää. Toisena nyt tukintolven alla kierros jo maalissa, eli seurattaa Janetski. Janetskillä meni siihen kierros hylkyyn. Name sensori onko parantamassa vielä? Tiukka on kyllä, niin se pitää ollakin. Kymmeneksen sisällä 4 kaveria, 5 kaveria. Janetskin kierros on pilalla, ja etelä onko tämän Name sensori enää ainut, ja Velmu tietysti. Velmu tykittää siihen samaan jonoon kuudenneksi. Ja Name Changeri tykittää sitten Roiman parannukseen ottaa paalupaikan. Siellä on vielä Tontsa ja Liikala. Tontsalla kierros hylätty, eli Liikala täältä vielä sitten. Sitten vielä maali ja Nuutti. Nuutilla on semmoiset omat lukemat taas tuolla. Omilla minuuttiluvuilla menekki. Liikala vielä parantaa siitä Pariisia ja 11. Kyllä luukurkko, se oli aika hyvä kierros. Se voi olla, että en tiedä, narrataolosuhteet näyttää aika samoilta, mutta kyllä se tietysti auttaa, kun muutaman kerroksen tuossa höylään. Niin parantaa aina vauhti. Lea on tyytyväinen omaan suorituksensa. Kyllä, se oli hyvä aika jo. Hyvin siinä kärjen samassa nipussa. 5. Tosi hyvä aika jo. Siinä lähtöjärjestys. Mestaruustaistossa Name Changeri Janetski. Sijat 1 ja 4.
Taitaa heidän välillä tämä taisto käydä. Tukintolvana myös teoriassa mukana, mutta se vaatisi myös melkeinpä keskeytystä Janetskille ja Name Changerille. Ja voittoa sitten tukintolvanalle. Eli käytännössä kahden kuskin kauppa. Joka tapauksessa uutta mestaria tähän sarjaan leivottan tänään, koska ei näistä kellään ole minun käsityksen mukaan mestaruutta vielä. Joten sikäli ihan historiallinen hetki tulossa, jos sen missään ketään vapisuttaa, mutta näin se vaan on, tilastot ei valehtele. Sadetta tosiaan starttiin ja ilmeisesti ymmärsin, että mahdollisesti kuivuus sitten jossain vaiheessa. Jäädään seuraamaan, en sitä ikinä täysin varmaksi tiedä. Pari minuutin taktiikkatauko. Varmaan Interkeli luulee, että sade on aika samanlainen kuin tuossa aikajossa. Rengastaktiikkahan on sitten vapaa tietysti, kun sateella lähettää. Siellä on meillä mun tiimikaverina Valtteri Bottas. Toivotaan, että nähdään hyvää kisa kauden päätteeksi. Ensi viikolla sitten luultavasti jatketaan jo kolmos kautta. Ilmoittautuminen sinne on käynnissä. Meidän Discordissa löytyy linkit. Ja näillä näkymin palataan ehkä sitten siihen, että ajoapuja sallittaan taas, kun se jonkun verran kadotti näitä kuskeja, niin nyt sitten ilmeisesti sallittaa niitä sitten uusiksi. Tai siitäkin äänestys on menossa, mutta vähän näyttäisi siltä, että siellä saattaisi kallistua siihen puoleen, että ajoavut tulee takaisin. Että saadaan sitten täyssarja ja täyskuskimäärä. Aina se kivempi, jos sinne se parikymmentä kuskia lähelle saataisiin. Mukavampi sitten seurata menoa. Ja konsolifinistriimissä ymmärsin, että huomenna mahdollisesti olisi Tonilla striimi tulossa, niin olkaahan siihenkin. Kärkylä siellä on. Kingdom of Amalur ilmeisesti tarjolla sitten striimiin huomenna. Mutta siitä varmasti sitten somessa huuellaan, kun vahvistuu. Mutta näin vähän uhoa tuli sieltä, että mahdollisesti striimipäivä olisi huomennakin. Mainio peli Amalur. Näin. Interia siellä alla on ja eipä sitä vissiin pystykään vaihtamaan kuskit itse. Ja otetaan sieltä kaikki statistiikka. Mä en tiedä, tarviiko tuota itse asiassa välttämättä olla tossa. Tossa on noita rengastaktiikoita ruudulla, mutta tässä vaiheessa tietysti kun keliä ei varmaksi tietä, niin ei ihan. Eli se tuossa ruudulla ei tajua näkyä tuota keliä tuossa palkissa, missä se olisi ihan kiva, jos sen saisi tähän spectator moodiinkin jonkunlaiset tiion siitä. Kurkataan tässä vaiheessa täältä race directorista. Tänne oli tullut uutena tämmönen pitstop väliikkuna. Mä en tätä kisan aikana lähde pläräämään, mutta tää vaan ihan mielenkiinnosta haluan kurkata tän, eli täällä näkyy sitten mitä varikolla on kellekin tehty ja kauanko siellä on mennyt, eli ihan voi vaikka kisan jälkeen toi sitten tietysti kurkata läpi tuohon striimiinkin, niin päästään näkemään, että kuka siellä on kolistellut ja missä.
Ihan mielenkiintoista. Ihan viime päivitys oli ihan jopa ok. Ihan hyviä muutoksia tuli, niin sen verran pakko ehkä ekaa kertaa tämän syksyn aikana kehua Codemastersia, että nyt oli ihan hyvä päivitys. Tästä on position change on valmiiksi, niin nähdään vähän sitten onnistujia ja epäonnistujia. Ja tosiaan jännitysmomenttina tuo mestaruustaisto. Onlineissa pitstop pitää olla kaksi. Onko siinä piste välissä? 2,6 sekuntia vai 26 sekuntia? Ilmeisesti 2,6 tarkoitat tässä. On niin paskanen tuo mun näyttö, että en tiedä onko siinä piste välissä vai ei. Joo. 2,6 sitä luokkaa se on. Mikä on vähän outoa, että kun oikeassa elämässä kumminkin mennään jopa alle sitä 2 sekuntia välillä, niin semmoisia ei ole tässä pelissä näkynyt. Pientä semmoista nykimistä tuolla, mutta eiköhän tästä valotkin on tuon taulun takana, mutta sieltä sitä lähettää ja valot sammuu ja näyttää sitä, että Sigri otti ehkä vähän huonon lähön ja name sensori ottaa hyvin siitä irti ja samoin tukintolvana. Sigri siinä vähän nukku. Putoaa sinne muutaman sijaan taaemmas. Sitten siellä on keltaista jo jossain, siellä ei siellä nyt mitään aivan hirveän dramaat. Sitten sieltä lähtee jarrumerkit jo lentoon. Se on aina vähän harmi. En nyt pongannut kukaan ne siitä kolaasia. Koitan tässä nyt arvata kuka on missäkin. Siellä on Velmu ottanut hyvää. Velmu on noussut kolmanneksi peräti. Hyvä startti. Jesse on kasvattanut hyvää lähöä. Leijältä nyt pikkasen pudotusta hyvään aikaan jo nähden, niin 4 sijaa taaemmas. Mutta aika siististi muuto, ei ainakaan isompia osumia, kaikilla näyttää siivetkin roikkuvan mukana vielä. Nyt on hyvä kuvaa kulmantainen leveä. Sieltä vaihtuu, siellä on Janetski vastaa Tsiikri. Janetski tippui siinä yhden sijaan ja Tsiikri putos 2. Sieltä tulee viimeisen mutkaan, toka vikaan mutka ja viimeisen mutkaan. Hetkeksi ainakin ohi, mutta taitaa sieltä vielä Tsiikri haastaa. Tulee Tsiikri vielä ohi. Nämä sijat tarkoittas name changerille mestaruutta, mutta ei lähdetä vielä spekuloimaan pitemmälle. Käytännössä ero kun on 5 pistettä, niin kumpi näistä nyt voittaa, niin on sitten mestari. Ja sitten jos ollaan joku muu voittaa, niin sitten ruvetaan vähän tarkemmin laskemaan. Katsotaan sitten tuolla lähempänä loppua, että miltä ruppee näyttämään. Velmulta hyvä lähtö. Ja suurin putoja nyt oli Lee, mutta tietysti startissa nyt ei vielä kaikkea ratkaista. Sieltä Lee kuittaa, että se just Tontsan ohi. Nousee 8. Siellä on Tuto kärkkymässä ja nyt menee porukka leveeksi siinä eellä ja näyttää, että hetkepä 3 rinnan tullaan, mutta ei onneksi sentään. Oi ja sitten lähtee Nuutti, siinä oli pieni kontakti Tutoon kanssa. Nuutti kolahti siihen takaa kulumaan ja pyörähti, mutta siipi taitaa olla ehjänä, joten matka jatkuu.
Tuosta kulmasta nyt vaikea sanoa. Näytti kisatilanteelta, mutta ehkä sitä sitten. Tai eipä täällä hirveästi tutkintapyyntöjä tehdä, niin harvoin tarvii mitään tuomaroida. Tai ei nyt spekuloida sitä sen enempää. Kuvakulma ei ollut ihan paras mahdollinen. Meillä mulla on hyvä kyyti kolmantena ja siinä tukiin tulevana perskarvos kiinni. Joo, mä otan tuota mäenpiä päällä. Otetaan täältä renkaat esille. Siinä on aika iso väli tullut tuossa Janetskin takana. Siinä on Jesse jäänyt sitten jo 4 sekuntia päälle. Siinä on Sippala nyt haastamassa Jesseä. Samalla vähän seuraan tuota Velmun ja tukintolvanan tilannetta, mutta ei siellä etäisyys vielä putoaa ja siitä Sippala kuittaa 6. sijan. Sitten alkaa hilliten takaa jo vissakka eteenpäin. Tullaan tänne pitkälle suoralle Velmu tukiin tolvana. Ei kun itse, missä me ollaan. Vähän vielä ekoja mutkia. Kohta tullaan pitkälle suoralle. Otan nyt tästä lentokentästä selvää, missä mennään, kun on tästä samannäköistä väylää joka paikassa. Tässä suoralle. Mutta TRS ei ole tietysti käytössä. Nyt siinä vähän tukintolvan alla lähti jakamaan, niin ehkä pikkasen Velmu saa kurottua kiinni, mutta ei kyllä riitä tähän sikaan. Niin. Mutta katsotaan tästä vielä avautus sitten tonne jälkipuoliskolle rataa sitten ohituspaikkaan. Lähteekö Tuto haastamaan tähän noppeeseen? Pikkasen kurkki siellä. Tontsa ottaako sitä penaltia samalla kun leveänä vetää tuon. On jo parilla kierroksella mennyt leveitä linjaa tuossa. Nyt taitaa sade loppua, eli ruvetaan sitten jännittämään noita varikkostoppeja. Että milloin sieltä ja DRS käyttö. Sieltäpä tullaan sitten saman tien jo. Nyt on se aika. Sippala siinä pikkasen ehkä, no en mä tiedä, 6 sekkaa. Toivon mukaan ei hirveästi varikolla häviä. Sitten se tulee 3 eri rengasta heti kärjessä. Mediumi, hard, soft. Mielenkiintoista. Siellä ottaa Velmu ja Chikri ottaa ton softin. Pikkasen Sippala siinä joutu odotella, mutta ei. Toki näin lyhyillä eroilla, niin siihen tontsa eteen. No ei siinä tainnut sijoja menettää onneksi. Name sensorille mediumit, Velmulla softit, tukin tolvan otti haarit, Tsikri softit, Janetski mediumit. Sitten on Sippalalla softit ja mediumia ja softia ja Nuutilla haarit ja peräpässä softi. Hyvä hajonta. Näillä lähettää sitten seuraamaan, miten taktiikka toimii. Sitten siellä on, siinä Leellä oli joku. Tähän tää. Miksi tää vaihtaa, kun vaihdetaan alaspäin, niin racing pointti. No menee ja tiedä. Chikri ohittaa tukin tolvana nousse 3. Tukin tolvana menetti jostain syystä tosi paljon aikaa tossa. Oli siinä Velmu eellä, mutta nyt on sitten jo pujonnut 4. Jotain siinä tapahtui ilmeisesti kuvien ulkopuolelta.
Sitten pitäisi Janetskin aloittaa kovaa takaa jo. Veikkaa, että mediumit ainakin vielä menee loppuun asti. Softeista en tiedä, riittääkö. Mutta mediumit ja haarit ainakin kestänee loppuun. Täällä on kova taisto, Nuutti, HBO, luppakorva. Viimeisiin mutkiin ja pientä kontaktia taisi siinä jopa tulla, mutta se ei vielä vahingoita autoja, niin meno jatkuu ja taisto jatkuu. Sitten lähtee HBO Nuutin ohi ja tuleeko luppakorva samalla, kyllä. Ei ole haardessa vauhtia näköjään. Sitten Janetski vastaan tukiin tolvana, sama tilanne, haardit sieltä tulee peräellä vastaan. Janetski nousee neljänneksi. Siinä on kärkeen matka 7,7 sekuntia ja siellä itse asiassa Velmu ottanut name changerin kiinni. Sitten jos siitä Velmo esimerkiksi voittoon kurvaileepi, niin sitten ruvetaan jo laskemaan, että meidän noita ihan tekenon meni nuo pisteet tuosta kakkosijasta eteenpäin. Oliko se 18, 15, 12? Kyllä se silti kakkosijakin taitaisi riittää, jos Janetski on neljäs. Katsotaan sitä tuossa. Pitää googlettaa toi pistejako, että voi vielä tarkistaa. Puolisekkaan ero. Toki softit on varmasti ainakin alussa nopeampia. Mut katsotaan sitten, kun rengaskulma iskee päälle, että tasoittuuko meno. Tutolle penaltti. Sitten on ruvennut tulemaan vakio. Aikaisemmin oli Tuto oli ainut, joka ei saanut ikinä penalttia, mutta nyt on joka kisassa rankku heilunut. Alkaa ote lipsu. Tai meno kasvaa, kun rupeaa ottamaan limittiä vähän joka puolelta. Ja nämä penaltit tietysti aina sitten, ikävä kyllä aina oma osansa näyttelee sitten lopputuloksinkin. Jaha, katsotaan, nähtäisikö tänne viimeisiin mutkiin jo joku yritys vai jääkö tuohon pääsuoralle vai kenties sitten takaa suoralle. Ei vielä ja ei lähde tähänkään, jättää vielä tilaa siihen, että säästelee tuohon. Erssiä on name changerillä tuplasti enemmän, joten siinä on ihan hyvä puolustaa, mutta toki toi takasiipi aukeaa tosta Velmulle kohta, niin katsotaan. Tää on overtake päällä. Name changer ei sitä jostain syystä haluu käyttää. Velmuselta puikahtaa ohje, nousee kisan kärkeen. Kierroksella 8 mennään. Kolmasosa kohta takana. Pitkä on stintti softeille. Jotenkin en jaksa uskoa, että ne softit menis ihan loppuun asti. Mutta on tässä ennenkin väärässä oltu. Täällä on Tuto ja Jesse taistossa. Mediumit molemmilla.
Jarrua. Sekään ei riitä, siellä on omat linjat Jessellä. Siisti kisa ollut tähän asti, ei oo isompia kolhuja näkynyt. Nuutin pikkuspinni. Oikeastaan ainut. Velmu ja Named Sensor siellä edelleen peräkkäin. Ei pääse Velmu siitä ainakaan vielä karkuun. Katsotaan pääsisikö. Jesse yrittää ohitus. Siinä on aika latoja sekunti eroa nyt tuohon Tutoon. Ja Tutolla jostain syystä ei ole siipi auki, vaikka sen saisi. Saisi avata ainakin grafiikan mukaan. Jesse tulee ohi. Sieltä siisti ohitus. Siellä 8. Ja Lee tulee siinä perässä. Nämä on kivoja mutkia nämä. Vaikeita, mutta kivoja. Pikkasen Leellä siinä lähti jakamaan ja Hoopio koittaa hyödyntää. Ei lähde kuitenkaan näihin viimeisiin mutkiin. Riskiohituksia tekee. Ja jonossa tullaan ja katsotaan. Tuto on lähellä, mutta ei vielä ehkä tähän pääsuoralle. Ei lähde vielä haastamaan ja Erssiä on pikkasen enemmän mitä Jessellä siinä Eellä ja Leellä myös pikkasen reservissä. Jesse taas lukihtee renkaita siinä, katsotaan pääsisikö sieltä Tuto haastamaan nyt sitten tänne suoralle. Kärki kaksikko lähekkään siellä myös, mutta ei ole vielä ohitusyritystä. Ja nyt katsotaan. Ei lähde Tuto tuohon vielä. Tuo oli tullut toi sateenkaari halo tuohon ilmeisesti päivityksessä myös. Hyvä nippu. Näyttää siltä, että Hoepi ollaan hyvä kyyti tällä mutkaisilla osuuksilla. Sippala varikolle softeilla. Niillä ei pitkälle menty. Siltä se vähän näyttää kyllä, että ei niillä vauhti kovin häviä enää oo, että mediumit on aika hyvä rengas tässä vaiheessa. Sitten pientä lakia siinä. Ilmeisesti ei kuitenkaan mitään osumaa tullut. Sitten HBO ja Lee. Ei pääse ohi. Ilmeisesti Named Sensori kuittasi ton kärkipaikan takaisin kattoo tolle. Siellä oli paikat vaihtuneet. Velmu nyt toisena. Tsikri on jäänyt päälle 8 sekuntia. Mutta kyllä kärkipaikka on vaihtunut tässä kun seurattiin tätä taistoa. Ja sitten Tuto ottaa tähän nopeeseen mutkaan ohituksen. Oho, siellä oli Huebiolla vähän tilanne ja sieltä luppakorva kuittaa. Luppakorva varikolle.
hoe biovarikolle. Softeilla molemmat liikkeelle. Pitkä ei elinkaari niissä tosiaan ollut. Sitten Lee kuittaa Jessen ekaan mutkaan, nousee kahdeksanneksi. Kohta varmaan nähdään Velmu ja Tsiikrikki sitten varikolla. Katsotaan siitä. No vielä mu tippuu varmaan tohon tukiin tolvanan taakse. Tämä letka on sen verran kaukana, että eivät pääse siinä ohi. Eli ihan hirveen monta asiaa siinä ei Velmu tuu varikolla menettämään. Janetski ei ole tässä nyt päässyt vielä ainakaan ihan hirveästi ottamaan kiinni, mutta tietysti. No joo, niin sensori ero on aika paljon, että mestaruuden kannalta hankalaa tekee. Velmulle penaltti. Ja Janetskille penaltti. Liikalla varikolle softeilla. Mä sanon Tuto vastaan Tontsa. Tuto ottaa ekaan mutkaa ohituksen ja pitää ne tosiaan tuossa. Tutolla hyvä kyyti nyt, paitsi nyt Tontsa lähtee tänne. Tähän sikaani yhdistelmä ei pääse ohi. Tuto kuittaa kuudennen sijan. Sieltä vielä kuittaa ohi kuitenkin tähän suoralle ja Tontsa ei helpolla päästä. Ei päästä irti tuosta sijasta. Hyvä taisto, sitten Tuto uudestaan. Velmu varikolle samalla. Hienosti siinä annetaan tilaa. Puolin ja toisin ja Janetski. Eikö Tsiikri varikolle myöskin ja mediumit molemmille Velmulle ja Tsiikrihille. Katsotaan nyt miten tämä tästä kestääkö mediumit kuitenkin maalin vai ei. Ja Name Changerille penaltti ja Luppakorvalle penaltti. Siellä pit window vielä huutelee tuo, mutta nuista nyt ei ota kyllä yhtään selvää. Sitten on tiukka tilanne Lee ja vastaan Tuto. Lee koitti sieltä ohi, mutta ei vielä päässyt. Nyt jälleen hyvä taisto, ei osumia. Hyvin jätetään tilaa toiselle. Näin se pitää mennäkin. Saattaa vähän liian kaukana olla Lee ja tietysti Tutollakin siipi auki, kun alle sekunti siinä eteenpäin. Hoebiolle 3 sekuntia samalla. Ja Tuto lähtee uudelle yritykselle. Ei ehkä tähän nyt riitä. Siihenkään ei sisäpuolelle pääse iskemään. Janetskillä 13 sekuntia Name Changeriin. Kyllä siinä Janetski ainut toivo on, että siellä vielä joutuisi varikolla käymään, että sitten tulisi Velmu ja Tsiikri tuohon häirittämään tuota taistoa. No kyllä sieltä Lee ja Jesse tulee varikolle, että näinkö mediumilla kuitenkin jouttaa vielä pitiille. Ja jos sieltä kaikki mediumin kaverit tulee ja hardin kaverit ei, niin siinähän tukiin tulemaan itse asiassa aika hyvillä asemilla sitten sen jälkeen.
Mutta seuraillaan nyt vielä. Tässä on vielä kuitenkin 13, vajaa 13 kierrosta jäljellä. Mutta vähän nyt ehkä rupesi kutisemaan siihen malliin, että mediumillakin ehkä ainakin osa joutuu pysähtymään. Mikäs se jännittävämpää? Sitten Tuto. Haastamman tontsaa ja riittääkö, ei ihan ehkä tähän. Mutta tähän on sitten Tuto saanut hyvän kyydin aiemmilla kierroksilla ja on päässyt hyvin haastamaan. Mutta ei. Tontsa peittää siinä hyvin tuota ohitusmahdollisuutta tuohon nopeeseen. Ei pääse Tuto sieltä puikahtamaan. Ja hetkellä ero kasvaa kärkeen. Se on nyt 14 sekuntia. Nopein kierros aika Velmulle. 1.315. Ainakin vielä tästä jatketaan. Tontsalle. Tota löi toinen penaltti. Seurattais tältä Velmu ottaa kohta tukiin tolvanan kiinni. Sigri on vähän yksin ajellut tässä alkupätkän. Ei oo hirveesti tapahtumaa ollut tuon startin jälkeen. Edelleen, no siististi menty, ei oo keltaiset paljon heilunut eikä kolarin kolaria tai siive kappaleita näkynyt, että siitä kyllä hatun nosto. Hyvää kisaamista ja rehtiä menoa ollut. Ja tosiaan tämä sarja on tällä hetkellä no assists, eli ajoapuja ei ole käytössä kenelläkään minkäänlaista. Ensi kaudelle mahdollisesti tilanne muuttuu, eli tämä on tosiaan kakkoskauden vikakisa ja näillä näkymiä ensi viikolta jo jatketaan todennäköisimmin jo suoraan sitten kolmoskautta ja samalla Velmu on ottanut tukiin tolvanan kiinni, niin se odottaa sitä. Todennäköisesti ajoapuja ehkä taas sallittaa, mutta se nyt on vielä, ei ole vahvistettua tietoa, niin seurallaan miten sen kanssa käy. Sitten Velmu, pääseekö tähän? Kyllä pääsee ohittamaan. Siisti ohitus siihen shikaaniin. Sijalle kolme. Tuto edelleen Tontsan takana ja Lee on vähän valunut tuolla sijoja. 11. Kävi tuossa varikolla äsken. Sippala tulee Nuutti ohi, Nuutti on haardeilla. Sitten tulee Janetski varikolle. Katsotaan mikä rengas sieltä valikoituu. Joko siinä voisi softia. No ei ne kyllä softi kovin pitkään kestä. Nyt mediumi varmaan on. Varmaan vaihtoehto. No katsotaan, softi tulee alle. Toki kevyempi auto, niin helpottaa jonkun verran. Sitten tulee Tuto varikolle. Koittaa undercuttia. Tiukalle meni jarrutus, mutta ei tullut penalttia. Täällä on tää varikolle tulo semmonen, että minä en kyllä ikinä tonne osu. Ei erota tuolta hehtaarikentältä sitä väylää, mistä sinne pitäisi mennä, niin aina mennään ihan miten sattuu. Sen takia edelleenkin minä olen täällä selostamassa enkä ajamassa. Janetski tippu viidenneksi.
Ja Tuto tulee sieltä Liikalan taakse. Liikalaisissa on käynyt samoin kuin Lea aikaisemmin varikolla, eli siinä ovatkin he ottaneet ehkä ennemmistä undercuttia, mutta nyt Tutolla pehmeät renkaat ja vauhti varmasti tosi hyvää tähän. Tähän näin. Sieltä lähteekin Tuto Liikalan ohi. Katsotaas eroja. Kärken aika isot erot siellä on ja siellä samalla Jesse lukihte jälleen. Siinä on Mitenkään kauan tuossa varikolla menee, nouseeko sieltä Velmu haastamaan name changeria, jos tulee varikolle parikymmentä sekkaa on tuo ero. Ei siellä varmaan ehkä ihan niin kauaa mene. Tontsa ja Nuutti varikolle. Nuutti oli haardella, mutta käy silti hakeen softit. Ei välttämättä huono. Velmulla noppen kierros tässä vaiheessa. Nuutti tippuu viimeiseksi. Morjesta Tompalle. Miksi tuo ajamassa? Ensimmäinen kysymys heti. Tänne hyvin syyttävä kysymys heti. Name sensor varikolle kärjestä. Nyt katsotaan mihin putoaa ja kauanko tossa nyt suunniteltu. Noin parikymmentä sekuntia oli vielä muun toi ero. Kyllä sitä eelle taitaa vielä tulla, ettei siinä nyt kovin kauan näytä menevän tossa. No ei, kyllä itse asiassa Velmu tulee ohi. Kyllä siinä aika kauan menee, yli parikymmentä sekkaa. 23 sekuntia, kun tossa peräti jopa meni. Mutta nämä sijat riittää vielä Name Changerille mestaruuteen meikäläisen matikalla. Eipä ihan nyt kyllä. Ja eikö no assist ei napannut, no ei se mitään, ymmärrän kyllä. Mutta ensi kaudelle, jos mahdollisesti ajoapuja taas sallittaa, niin tai siitä äänessä ainakin on. Mun pitää googlettaa, miten pisteitä jaetaan näistä kisoista. Joo, kyllä se on 5 pistettä se ero, eli kakkos siellä saa sen 18 ja Janetski saisi 10, kyllä se riittää. Ja näissäkin pitäisi nousta kolmanneksi. Kolmanneksi pitäisi nousta, jos Name Changer on toinen. Mutta Name Changerilla tietysti on tossa softit. Ja täällä on kovaa taista, kun näkyy, että vaan sijat vaihtelee. Kovaa vääntö. Siellä on McLarenit ja Nuutti ja Jesse. Oho, ja nyt on jo aika ahtaan näköistä ja nyt oli vähän liian ahasta ja Nuutti driftaa sieltä haassilla. Parkkeraa sinne seinään. Sippala varikolle. Tukintolvana on hardella vielä hyvillä sijoilla. Tuokin vähän näytti semmoiselta turhalta osumalta. Samaa kuin tämä, mutta se nyt tulee kolme rinna. Jesse ja McLarenit. HBO sieltä pisimmän korren vetää se. Nuutti on tänään ollut osumissa mukana. Kaikissa ottavana osapuolena ja samalla sieltä jo kärkipakka vaihto, kun jälleen kerran mulla se menee ohi, kun siinä
taistelu on niin tuimaa, niin ei, sensori ottaa kärkipaikan ja tiukentaa tota otetta mestaruuteen. Eipä siinä tietysti voitto riittää siihen, voi Janetski voi olla vaikka mitään muita tahansa sijoja, niin sieltä ei mestaruutta heru. Niin on nopein kierros, tietysti siitä saa sen pisteen, mutta ei sekään tässä auta. Ei riitä. Vielä muutama kierros kuitenkin tässä matkaa, niin seurataan loppuun asti. Katsotaan, Sippala on ottanut Liikalan kiinni ja kuittaa tänne siististi ohi, noussa yhdeksänneksi. Ja täällä jatkuu. McLarenit vastaan Jesse. Hyvää taistoa kyllä. Se kuittaa ekaan mutkaan. Tästä taistellaan kultaisesta ananaksesta ja miehän on sanonut, että se on se halutuin palkinto. Näin raivoisa taisto siitä ei oo nähty. Ja siellä keltainen lippu, kuka siellä on, missä, mikä auto, onko se Nuutti? Antaa ilmeisesti tietä vaan. Meni tonne grafiikaalle piiloon toi auton enää. Eipä siellä nyt taistelupareja muita oo ku tämä kolmikko, niin seuraillaan tätä sitten vielä. Taas keltainen Nuutti siellä suorittaa. Janetskille penaltti. Nuutille riitti. Keskeytys varikolle. Se ei yleensä ole safety caria laukassu ja toivon mukaan ei nytkään. Jaha, sitten on Jesse ja McLareni taistas Jesselle penaltti. Edelleen keltainen. Siinä ei varmaan ohi. No en tiedä, oliko päättynyt just. Ilmeisesti sai ohittaa. Janetski vastaa Tsikri. Oho, oho, siinä oli jo tiukkaa. Tiukkaa menoa Janetskiltä. Kolme kierrosta. Reilu. Ei vielä tähän pääse ohi. Siellä on tukintolmana myös Eelänulla Haardilla tulee. Kyllä siinä podiumista vielä ajetaan. Toki penaltit vielä. Janetski on niitä kerännyt kiitettävästi. Mutta rata-asiassa podiumille ainakin. Ulkopuolelta. Ei pääse ohi vielä. Hyvää taistoa jälleen kerran.
Nyt kolme kierrosta vielä maaliin. Ai, hörppy vettä, tää äänikestä. Ei riitä vieläkään tähän. Ottais taaempana. Tutoa luppakorva. Tutolle penaltti ja se on jotta olla toinen. Sitten on Janetski taas rinnalla täällä melkein. Sama paikka ulkopuolella. Sikin hyvin peittää ton. Sitten tulee vissiin Tuto ohi. Softit alla. Sippala tulee myös lujaa takana. Tulee sen verran lujaa, että penalttia tulee. Kaksi kierrosta. Hyvät väännöt saa ja vielä loppu. Siellä on kolmas sijasta taisto ja sitten on täällä sijasta 7 vääntö. Toi peräpään, no kyllä siellä Hoipio ja Jesse vielä taistelee. Tontsa siitä on päässyt nyt irrottautumaan viimein. Täällä on hyvä nippu. Siinä on kaikilla eri renkaat ja eri kestoiset pitit ollut, niin hyvä taisto. Totta Tsiikripseltä päästä ja tukintolvana ohi ja nousee. Tässä vaiheessa kolmanneksi. Hyvä, että nähdään vähän eriävää taktiikkaa siinä. Tukintolvana on sinnikkästi noilla haardella mennyt. Sitten tulee Janetski. Ulkopuolella. Parempi pito ja pystyy sieltä ohittamaan. Sitten lähtee viimeinen kierros kärkikuskilla. Nein Sensor aloittaa tuon vikaan kierroksen ja on ajamassa kohti mestaruutta. Se on sinällään poikkeuksellista, että harvoin on meillä konsolifinissä samalla Tuto vastaa Sippala, ai ai kun lähellä osu. Harvoin meillä mestaruusradalla taist viimeisessä kisassa ratkat, yleensä se on jo puolivälissä kautta ollut selvä peli, mutta kiva, että saatiin tänne loppuun asti jännittää. Näitä toivois aina useammin, että mestaruustaisto kävisi kuumana ihan vikoissa kisoissa ja vikoilla kierroksilla. Täällä on tyrehtynyt tämä taisto. Täältä. Name Changeri kuviin. Kohti viimeistä mutkayhdistelmäpakettia ja sitten viiva yli. Mestaruus taskussa. Sikäli myös harvinainen tilanne, että ensimmäistä täyttä kautta meille ajamassa ja mestaruus palkintona siitä. Sieltä viiva yli voittoon. Velmu tulossa toisena viiva yli ja Tsiikri kolmantena. Katsottais täällä, onko, ei oo taistoa, eli kyllä täällä on kaikki tyrehtynyt. Tsiikri kolmas, Janetski neljäs, siellä oli penaltteja. Tuleeko tukintolona ohi tulla, Janetski viidentenä. Lee, ihan hyvin pelasti, tuossa vähän valahti jossain vaiheessa, mutta näillä näkymin kuudenneksi tulossa.
Hyvä kisa ja aika jo. Tätä keltaista heiluu siinä taaempana. Nyt tää taas vaihtuu. Johon käydään, kun painaa taaksepäin, se katsoo ihan eri auto. L6, luppakorva 7. Se on Sippalalla joku tilanne ollut. Tuto 8, Sippala putoaa. Itse Liikala nousee vielä, eli Liikala 8. Tuto 9, Sippala 10 ja Tontsalle Ananasta. Ja Hoebio. Jesse. Nuutti keskeyttäjänä ainoana. Näin. Kisa paketissa, kausi paketissa. Ollut ihan viihdyttävä kausi. Eri voittajia. Muutamia, niin se on aina kiva. Täältä vielä sitten kunniataulu. Penaltteja useammalla, mutta ne ei tänään nyt hirveästi vaikuttanut onneksi sijoituksiin. Nate Censer voittajana ja mestarina. Nopein kierros myös hänelle. Eipä tässä tarvitsisi plärätä. Täältä vielä taktiikat. Interellä lähetti ja kuivankeli renkaalle ja nuutilla useampi käytettynä. Kurkattaas tämä. On 2,6 aika lailla sitä se tosiaan näyttää olevan. Pari siiven vaihtoa. Muutama joutunut näköjään oottelemaan vähän. Vähän tuolla varikolla. Syntylista on aika pitkä. Näin. Kausi paketissa. Ensi viikolla todennäköisimmin on jatkettaan tosiaan kolmos kautta. Ja edelleen päivänä ja ajankohtana tulee pysymään samaa ja striimit. Näillä näkymin normaalisti ensi viikolla vielä ainakin. Ja mie sitten tuolla somessa mainostelen, kun striimit lähestyy, että ootte sitten tietoisia ja toki koitetaan tuonne foorumille nostella jo aikaisemmin, jos muistetaan, että mitä on lähetyksiin tulossa. Ja tosiaan huomenna mahdollisesti meillä jo seuraava striimi Toni Puikoissa ja Kingdom of Amalur siellä mättönä. Mutta siitä tosiaan varmaan Toni vielä sitten someen tekee nosto ja vahvistaa sitten sitä kautta striimin, jos näin on. Mutta pienellä varauksella tosiaan huomenna sitten meillä striimit jatkuu. Ja muutoin sitten ensi viikolla myö palataan sitten näissä merkeissä. Kiitokset jälleen mukana olijoille ja katsojille ja palataan asiaan. Ei, se on morjens.